Oikein hyvää keskiviikkoiltaa ja tervetuloa seuraamaan Herraspodin 29. jaksoa. Kun me alettiin miettiä Akselin kanssa, että mikä se olisi tämän viikon aiheen jakso, niin mulla oli toivena, että ei puhuttaisi Ukrainan sodasta eikä Suomen mahdollista NATO-jäsenyydestä, koska ne on niin rankkoja aiheita. No, Akseli sen siinä sitten keksi viime metreillä, veti jässän hihasta, että hei, puhutaan ensimmäisestä maailmansodasta. Ja tällä mennään. No niin, eli hyvää iltaa vaan sulkki Akseli. Mites, eikö maailma ole tarpeeksi sotaisa vielä, että pitää muistella yli 100 vuoden takaisia sotia? Niin, mutta siinä on varmaan ensimmäinen maailmasta, että se on sen verran jäähtynyt, että sitä on varmaan aika turvallista käsitellä. Saa nähdä, miten se vielä, sekin voidaan valjastaa monenlaisiin tarkoituksiin. Mutta joo, siis vakavissa onhan se on kiinnostavaa ja niin kuin tämä otsikon kysymys, että miksi siitä ei puhuta, niin kieltämättähän siitä kyllä puhutaan huomattavasti vähemmän kuin toista maailmansodasta. Ja ehkä me voidaan tässä sitten illan mittaan miettiä, että mistä se johtuu. Se on tosi sääli. Mulle tuli tämä kysymys mulle mieleen vuonna 2018 ja 2014, kun tuli 100 vuotta tuli alkamisesta ja päättymisestä. Niin mie toivot, ai nyt tulee varmaan hyviä elokuvia ja dokumentteja tämmöistä, mutta höpö höpö. Se on sinänsä jännä, koska toisesta maailmansodasta tulee varmaan viikoittain dokumentteja ja elokuvia. Kyllä. Mutta joo, mennään siihen, pohditaan sitä myöhemmin. Sitä ennen otetaan tavalliseen tapaan uutiskatsaus. Mitäs uutisia meillä nyt on? Varmaan samassa aihepiirissä jatketaan. Että haluatko poimia sieltä virrasta jonkun? No siihen varmaan nostat tuon pääasian, kun on tänään ollut se NATO-selonteko, niin Markus Mustajärvi on kommentoinut sitä meidän Lapin piirin kansanedustaja, että hakee yksipuolisuudessa vertaistaan ja että ei ole kriittisesti tarkasteltu niin kuin ollenkaan hänen mukaansa siinä. Onko se muuten, mä tänään seurasin vähän aikaa sen selon, siis nyt puhutaan hallituksen ja presidentin turvallisuuspoliittisesta selonteosta. Niin. Se julkaistiin tänään, mutta onko se niin kuin se itse selvitys yleisön saatavissa? Mä seurasin sitä tilaisuutta, kun sitä julkistettiin, mutta mä lopetin sen jonkun ajan kuluttua, kun musta siinä ei tullut mitään uutta. Todettiin nämä samat, että turvallisuustilanne on muuttunut, Suomeen ei kohdistu nyt välitöntä uhkaa. Toisaalta sitä ja tätä, ja yhteistyö syvenee ja niin edespäin. Ja sitten vähän niin kuin rivien välistä sanottiin, että no kyllä Suomi NATOon on menossa, vaikka ei sitä ääneen sanotakaan. Mutta oliko siinä, tiedätkö, onko se teksti jossain? 3 klikkausta oli, niin se on kato siinä yleensä selonteko, se uutinen, niin siinä on se infoboksi, okay. Jota täältä pääset lukemaan valtioneuvoston sivuilta selonteon. Okei, okay. No ootko sä ehtinyt vielä lukea sitä? En ole. Se on toki, anteeksi. Ei luule, että se on niin yllätyksetön, että kannattaakohan, niin siinä jos menee 2 minuuttia sivuun. Ei ole varmaan mitään kovin uutta, voisin kuvitella. Me kaikki, jotka vähänkään uutisi seurataan, tietää, mikä se tilanne on. Toki en nyt voi ottaa kantaa sen yksipuolisuuteen tai monipuolisuuteen, kun en ole itse lukenut. Mutta just oli jännä, kun sitä uutisoitiin sitä, niin tuli niin kuin semmoinen olo, että no ilman muuta sen perusteella haetaan NATOon, niin sitten siinä oli, että siinä ei ole kuitenkaan mitään toimempia esitystä. No, voihan siinä jättää niin kuin esittämättä sen, mutta no. Kyllä. Niin, no nythän on kyllä sanottu, siis moni on sanonut muun muassa Sanna Marin, että ennemmin viikkojen kuin kuukausien kuluessa päätetään jotain. No mikä se päätös voisi olla muu kuin, että jätetään jäsenyyshakemus. Eli jänniä aikoja eletään ja ehkä se vaikuttaa siihen, miksi mekin valitaan tällaisia aiheita meidän jaksoillemme. Mutta se on varmaan itse asiassa mulla on tämä ollut mielessä jo kauan aikaa, koska tämä on mulle semmoinen intohimo tämä ensimmäinen maailmasta. Me tykkään lukea tässä tosi paljon. Enemmän intohimo kuin toinen maailmasta vai? No se on se toinen maailmasta vähän semmoinen babies first, semmoinen, että jos sotahistoria kiinnostaa, niin aletaan toista maailmansotaa tankkaan sitten siinä
sitten kun tämä löytää jotenkin muuta, niin ensimmäinen maailmasta on sitten, ja se on tosi mielenkiintoinen. Niin, että se on niin kuin, no, kunnon asian harrastuneille, vihkiytyneille. Jos on vähän niin kuin fantasiaharrastuneille, niin lukee Game of Thrones ja sitten niin kuin Tolkien lukijat on sitten, että ai jaa, tuommoista satukirjaa lueskelee. Okei. Okay. No joo, mutta tosiaan mennään itse asiaan, eli no ehkä sä voit kertoa, miksi juuri ensimmäinen maailmansota sua kiinnostaa. No niin kuin tuossa sanoin, niin se toinen maailmansota, siitä tulee koko ajan dokumentteja, elokuvia. Ensimmäistäkin maailmansota on tullut ihan hyviä elokuvia tässä, mutta sitä on niin paljon tuolla populaariviihteessä ja tietokirjallisuudessa ja näin poispäin, että tuo ensimmäinen, se on eksoottisempi, mutta kun siihen perehtyy, niin sen historiallinen merkitys on niin valtava. Totta kai pitää ensimmäisenä sanoa, kun ilman ensimmäistä ei ole toista. Aivan. Niin on ihme, että siitä ei enemmän niin kuin käytetä aikaa siihen. Niin, toki tulee mieleen, että yksi on varmasti ihan tämä ajallinen ulottuvuus, että onkohan niitä veteraaneja ei nyt taida enää olla elossa. Veteraaneja ei varmasti, mutta onko silloin eläneitäkään ihan hirveän monta ei nyt ole. Mutta ei ainakaan tiedostavassa iässä olla. Ja... Niin, aivan. Niin ei voi olla kovin montaa. Niin, kyllä se on itse asiassa harvinaista, että tapaa jonkun, joka muistaa vielä niin kuin toisestakaan maailmansodasta jotain. Mutta joo, pitäisikö meidän aluksi katsoa, Spotify-katsojat eivät näe, mutta me voidaan selostaa. Meillä on tämmöinen kartta, jonka tarkkuutta toki Akseli ehti jo vähän kritisoida, mutta on silti kartta, missä nähdään, että miltä Eurooppa näytti vuonna 1914 ja sitten ensimmäisen maailmansodan jälkeen, niin voidaan vähän saada näkemystä siihen, että miten paljon se loppujen lopuksi vaikutti. Eli tässä on nyt Eurooppa 1914. Me nähdään siitä, tai minkälaisia havaintoja sinä nostaisit tästä esille? No tuossa on tuo Balkan, no tietenkin ensimmäinen suomalainen tulee mieleen, että Suomi on osa Venäjää tuossa, mutta tuossa valtioita on vähän. Siinä on monikansallisia imperiumeja. Kyllä. Itävalta, Unkari ja Venäjä suurimpina, tai sanotaan monikansallisimpina. Kyllä. Tuo on muuten itse asiassa kiinnostava huomio, koska joskus sanotaan, että kun kansallismielisyys nostaa Euroopassa päätään, siitä saa olla mitä mieltä vaan. Mutta itse asiassa kun ajatellaan tätäkin aikaa, niin ja siis siihen liitetään yleensä, että halutaan palata takaisin kansallisvaltioiden maailmaan. Itse asiassa näähän ei juurikaan ollut kansallisvaltioita, vaan ne oli juurikin niin sanottuisiin monikansallisia imperiumeja. Ja sitten taas se, mitä monet nykyään vaikka EU-vastaiset tahot ajaa, niin on juurikin sitä kansallisvaltioiden aikaa. Eli ei periaatteessa palata takaisin mihinkään, kun sellaista aikaa ei juurikaan ole ollut, millä kansallisvaltiot on ollut sellaisessa asemassa. Kyllä, ja no on, niin kuin vaikka Itävalta, Unkari, niin siinä on tosi, siinäkin se on ollut Itävalta, ennen sitä, että se muutettiin kaksoismonarkiaksi, Itävalta, Unkari. Ja sehän oikeastaan henki löytyy niin kuin yhteen aatelis- tai kuningassukkuun, keisarilliseen sukkuun, Habsburg. Kyllä. Niin ne on tavallaan niin kuin erilaisesta maasta kasvanut kuin mitä meidän nykyisin on tämä ajatus, mikä on kansallisvaltio. Kyllä. Ja tuossa kun nyt vähän näkyy, me katsotaan tätä tietysti vähän eurosentrisesti, mutta jos katsoo tuonne Afrikkaa, itse mähän saankin tähän alaspäin, niin Afrikassakin on aika isoja valtioita, jotka on hyvin erinäköisiä kuin nykyään. Katsotaan siis. Eli... Afrikkahan tuossa vaiheessa kolonisoitu. Siellä on brittiä ja ranskalaisia lähinnä. Näinpä siellä ei juurikaan ole niin afrikkalaisten omia valtioita. No niin, ja sitten täältä se maailmankartta näytti, kun saatiin rauhanehdot neuvoteltua. Eli no, tietysti ekana sieltä pistää esiin, että siellä on Suomi, joka vielä ainakin tuossa vaiheessa, tai ainakin tuon kartan mukaan on suuri. Akselilla oli siihen joku näkemys, että se ei ole ihan tarkka, vai miten? No, kun minä muistan, että
kun tuon 19 vuodelta, niin milloin oli, milloin Venäjältä siirtyi Petsamo Suomelle? Mie voin olla kyllä ihan mettässäkin tässä. No sanotaan, että ainakin suurin piirtein se tuolta näytti, mutta tosiaan sitten kun katsoo tuossa, niin muitakin muutoksia on tapahtunut. Baltian maat on syntynyt, sinne on tullut Ukraina, Unkari, Romania, Puola ja niin edespäin. Eli kartta näyttää jo aika paljon erilaiselta, vähän lähempänä tätä nyky-Euroopan karttaa. Ja No tässä on oikeastaan nimenomaan tuo ensimmäisen maailmansodan tavallaan niin kuin se anti. No tässä ei vielä näy tässä kartassa toisen maailmansodan syitä, eli se, että Saksalta vietiin tuo itäosa sinne jäi, Itä-Preussi jäi tavallaan saareksi tuonne keskelle, tai niin kuin Puolan ja Liettuan väliin. Mutta ne esimerkiksi tuo just tämä Itävalta-Unkari, siitä muovostettiin Romania, Unkari, Tsekkoslovakia, Itävalta ja sitten Jugoslavia. Kyllä. Joo, mä suljin tämän kartan. Nyt saatiin siitä semmoinen yleiskuva. Joo, no tosiaan, niin kuin sanottu, niin usein sanotaan, että ensimmäisessä maailmansodassa, kun se päättyi, niin oikeastaan kylvettiin jo toisen maailmansodan siemenet, eli tosiaan Saksaa nöyryytettiin niin pahasti ja pidettiin syyllisenä koko kaakkaa, joten sen takia sitten, niin kuin sanoit, ei ole toista ilman ensimmäistä. Joo, miten muuten, kun, oletko siellä nähnyt noita nykyisiä näitä koulujen historiankirjoja, koska meidän aikana ainakin oli historiankirjoissa tavallaan niin kuin toettiin se, että se ei ollut ihan totuuden mukaista, että Saksa olisi ollut sotasyyllinen. Olen nähnyt, mutta se on vasta omilla oppilaillani edessä, mutta muistelisin, että ihan oma historianopettajani myös sanoi tuossa yläkoulussa, että ei sitä niin kuin Saksaa ihan reilusti kohdeltu, ja juurikin käytti tätä ilmoista, että kylvettiin seuraavan sodan siemenet. Ja ymmärtääkseni se, että se on tutkijoille vielä nykyäänkin aika avoin kysymys, tai ei nyt sinänsä silleen avoin, mutta se on niin laaja ja monisyinen kysymys, että mikä johti ensimmäiseen maailmansotaan, että se on aikamoinen pelkistys, jos sanotaan, että no Saksa senkin aloitti. Niin, no pitäisikö me tässä, me aloitin käymään itse asiassa rauhankäyntiä. Rauhankäyntiä, että sitä niin kuin soan alkamisen syitä läpi. Muistatko muuten, mikä oli niin kuin se oppikirja esimerkki, että mistä se alkoi? Tämä Casus Belli. No eikö se ollut tämä Itävalta-Unkarin Kruunuperien Franz Ferdinandin salamurha, joo, josta se sitten alkoi sota? Sehän joo, tässä on tuota niin, voi ehkä vetää niin kuin nykypäivän jonkunlaisen analogian sieltä. Eli serbialainen terroristijärjestö murhasi tämän Franz Ferdinandin. Ja sitten tämä Itävalta-Unkari, joka oli liittoutunut, siellä oli liittosuhteja oli olemassa. Itävalta-Unkari liittoutunut Saksan kanssa. Se lähetti Serbialle uhkavaatimuslistan. Että tehän pitää hyväksyä tämä, ja se oli tehty se lista tavallaan niin kuin ajatellen, että tätä ei voi kukaan hyväksyä. Että tämä on niin kuin sodan julistuskäytännössä, ja nehän ei hyväksynyt sitä. Mitä siihen listaan muuten kuuluu? Minusta mitäköhän siinä oli. Se oli pitkä lista, en muista kyllä suorhan näitä. Olisiko siinä ollut jopa, että Itävallan pitäisi saada valvoa sitä Serbiaa, että siellä ei pääse tämmöiset terrorisolut kasvamaan. Joka tapauksessa se oli semmoinen, että eihän ne tätä kuitenkaan hyväksy. Mutta joka tapauksessa niin sitten Venäjä, joka oli Serbian liittolainen, joka on vieläkin sitä, niin sitten ilmoitti, että jos Itävalta hyökkää Serbiaan, niin Venäjä hyökkää Itävaltaan, jolloin sitten Saksa, että he
jos Venäjä hyökkää Itävaltaa, niin Saksa hyökkää Itävaltaa ja vaati Ranskalta, että Ranska pysyy tästä erossa. Ranska ei suostunut. Ja sitten Saksallahan oli tämä suunnitelma, Schlieffen suunnitelma, että he koukkaa puolueettoman Belgian kautta Ranskan. Aivan. Ja joo, tästä se sitten lähti. Joo, tämmöinen ikävä ketjureaktio. Ja tosiaan silloinhan ymmärtääkseni Euroopassa oli se nykynäkökulmasta aika kierrantuneelta tuntuvaa semmoinen, ainakin opetetaan nykyään, että oli sellainen odottava tunnelma, että koska alkaa sota. Ja ilmeisesti monet maat, missä oli noussut tämmöinen kansallismielinen ajattelu, niin haluttiin nimenomaan päästä näyttämään, että no meidän vahva kansamme saa lisää elintilaa ja jotenkin ansaitsee paikkansa kansakuntien joukossa tällä tulevalla sodalla. No voi olla, että sodan jälkeen aika moni oli sitä mieltä, että se ei ollutkaan niin hieno ja juhlallinen hetki kuin se sitten lopulta, kuin mitä odotettiin. Joo. Siihen mennessähän sodat oli ollut kauhean erilaisia, ne ei ollut kauhean pitkiä. Ensinnäkään taisteluita oli siellä täällä, mutta se oli kuitenkin niin kuin sitä rajattu. Armeijat taisteli keskenään ja näin poispäin. Mutta tämä ensimmäinen maailmansota, se on just se, tavallaan se kauheus ja hienous siinä on se, että kaikki luuli, että tämä päättyy nopeasti. Että se on pari kuukautta ja sitten nähtiin, kuka voitti. Sitten nuolhan haavat ja näin poispäin, mutta kun kaikki maat oli niin teollistunut, niillä oli kiväärejä, konekiväärejä, ne pystyi tuottamaan valtavia määriä ammuksia, ja kaikilla oli asevelvollisarmeija, paitsi Briteillä. Ne niin kuin yhtäkkiä huomaatte, ei armeijat kaavu enää sillä lailla, että ne lyyhän yhdessä isossa taistelussa, ja sitten sanellaan rauhanehoit ja mennään kotiin. Vaan nähtiin, että eihän näitä valtioita voi kaataa millään. Ja sitten siitä tuli semmoinen pattitilanne. Ja varmaan silloin, jotka tavallaan joutui siihen alusta alkaen, ne varmaan ajattelivat, että maailma loppuu tähän. Tämä ei lopu koskaan tämä sota, ennen kuin kaikki on mullan alla. Kyllä, silloin ei ollut vielä edes keksitty ydinaseita. Mutta joo, voin kuvitella, että oli aika lopun ajan tunnelma, kun se karmeus alkoi selvittää. Tämähän oli siis ensimmäinen sota, joka käytiin nimenomaan maalla, merellä ja ilmassa. Ja siihenhän ymmärtääkseni nimenomaan sitä edellistä tämmöinen pitkä varustautuminen, kun oli teollistumisen myötä myös aseet oli kehittynyt huomattavasti, niin esimerkiksi on väitetty, että yksi Saksan motivaatio mennä sotaan juuri silloin oli, että ne ajattelivat, että nyt he ehtii ennen kuin Venäjä on modernisoinut armeijansa tarpeeksi, eli kannattaa mennä äkkiä sotaan. Kyllä, ja Venäjähän oli, vaikka Piethän monesti, että se oli tosi mätä ja menossa alaspäin, sitten siellä tuli se vallankumous, se on niin kuin merkki siitä, mutta Venäjä oli kuitenkin tulossa sieltä ylöspäin. Venäjä on ollut aina semmoinen, niin kuin nytkin nähdään, että se aina putoaa ja sitten se taas nousee. Jos nousee. Niin, niin se oli nousemassa silloin, se oli teollistumassa, niin, ja sitten taas Ranska. Niin Ranskassa nähtiin ja laskettiin, että saksalaiset lisääntyy meitä nopeammin, niiden teollisuus kasvaa nopeammin, ne tuottaa terästä enemmän kuin me, että nyt täytyy tehdä jotakin. Ja nämä liittokunnathan sitten niin kuin laskettiin, että okei, meitä on paljon enemmän kuin Saksan liittokunnassa, joten nyt meidän pitää tehdä jotakin. Kyllä, ja eikö siihen liittynyt myös tämäkin, muuten tiettyjä analogia voi vetää nykypäivän tämä liittoutumiskuviot, eli Ranskallahan oli, ymmärtääkseni, niin kuin ehkä Saksallakin, sellaista tiettyä revanssihalukkuutta heidän edellisestä sodastaan. En nyt muista, mitkä ne vuodet siitä tarkalleen oli, mutta Ranska oli menettänyt siinä alueita, ja siinä oli just, että pitää ottaa revanssi vielä, kun ollaan itse vahvoilla. Ja sitten kun Venäjä ja Ranska liittoutui keskenään, niin se muutti Euroopan tasapainoa aika paljon niin kuin aiempaa verrattuna. Joo, Ranska ja Saksa kävi soaan 1870-71, oikeastaan Preussi ja Ranska. Ja Preussin kanssa sitten liittoutui kaikki nämä Saksan pikku ruhtinaskunnat, ja ne löylytti ranskalaiset niin pahasti, siitä nousi semmoinen tosi
kova noste niin kuin Preussille ja Preussin kuninkalle, että se sitten julistettiin Saksan keisariksi. Aivan. Ja ne otti sitten Ranskalta tämän Elsass-Lorrainen alueen vähän niin kuin puskuriksi. Ja muistaakseni Bismarck sanoi ranskalaisille rauhanneuvotosta, että me emme tarvitse tätä, mutta me otamme sen, koska me voimme. Joo, se on... Ei se ollut kovin rakentavaa silloinkaan. No ei, ei kyllä. Ties vaikka nykyäänkin sanottaisiin vastaavia suljettujen ovien takana. Joo. Mutta tuosta ensimmäisen maailmansodan alkamisesta sitten, että kuka sen aloitti, niin sitä on aika jännä semmoinen teoria, koska Saksan tämä Schlieffen suunnitelma, mistä kerroin just äsken, se perustui siihen, että Saksa laski, että ne tiesi, että he joutuu kahden rintaman sothan. Se oli semmoinen tavallaan niin kuin pakon sanelema juttu, koska Venäjä ja Ranska oli liittoutuneet keskenään. Ne laski, että Venäjän yhteiskunta on niin kankea ja kehittymätön, että ne ei kerkeä mobilisoida, ne ei kerkeä tähän liikekannalle panoa ennen kuin Saksa on jo voittanut Ranskan. Jos he vain laittaa tosi pienen osan armeijasta Itä-Preussin sinne itärintamalle ja käyttää kaiken, mitä heillä on, heittää sinne länteen. Mutta venäläiset tulikin sieltä, niitä oli paljon. Jolloin herää kysymys, että onko saksalaiset laskenut väärin sen Venäjän mobilisoinnin, tuskin, vaan Venäjä on alkanut mobilisoimaan sitä armeijaa jo paljon ennen kuin sota on syttynyt. Jolloin se oli nappia jo painettu ja se oli alkamassa se sota. Okei, eli siinä oli vähän, no en pidä liikaa koko verran nykypäivää, mutta siis siinä oli sellainen momentum, että monet maat ikään kuin kasas joukkojaan kaikessa hiljaisuudessa ja odotti, että koska ne päästään laittamaan. Niin, ja kun miettii niitä sen aikaisia viestiyhteyksiä ja rautatieyhteyksiä ja minkälainen se maailma oli, sit voi niin kuin soittaa Gerasimoville, että ei lähetäkään. Kun siellä kerran on kotoa haettu miehet sinne ja annettu aseet ja näin ja viety rintamalle rautateitä pitkin, niin silloin täytyy tehdä jotakin. Kyllä. Joo, itse asiassa mä kuulin tuossa joku oikeastaan vähän tällaisen näkökulman, että tilanne esimerkiksi jälleen, kun vertaa tähän nyt tällä hetkellä käytävään Ukrainan sotaan, niin on vähän niin päinvastainen, että vaikuttaa, että periaatteessa Venäjällä voi alkaa niin kuin ukot olemaan lopussa. Sen sijaan, niin kuin, rauta alkaa olla loppumassa, kun kalustoa on tuhottu niin hirveästi. Miehiä kyllä riittäisi, mutta sitten taas ensimmäisessä maailmansodassa, kun oltiin just teollistuminen oli käynnistetty, niin periaatteessa tehtiin jatkuvalla syötöllä kokea uusia aseita. Eli niin kuin, se ei, siihen ollut, niin kuin, ei ollut sitä tilannetta, että kalusto loppuisi kesken. Mitä mieltä olet tästä näkökulmasta? Niin, no tuosta Ukrainan nykytilanteesta en tiedä, mutta no, Venäjä ei ollut mikään parhaiten teollistunut maa tuohon aikaan, niin kuin saksalaisetkin laski. Että Venäjällähän ei missään vaiheessa niin kuin oikein lähtenyt se niiden touhun. Ne hyökkäsi sinne Itä-Preussin paljon aikaisemmin kuin mitä Saksa oli laskenut. Se saattoi ratkaista sen soaan sikäli, että Saksa alkoi siirtähän porukkaa sieltä lännestä, mistä olisi tarvittu tuonne itään, mutta Saksan pienet joukot voitti sen venäläisten valtavan invaasion siellä, koska niillä oli huonosti suunniteltu, generaalit ei tullut toimeen keskenään ja näin poispäin. Se Venäjän homma meni ihan myttyyn, eikä ne joskus 16 vai 17 vuonna niillä oli venäläisillä yksi semmoinen hyvä hyökkäys, mutta siinä se oli koko Venäjän soankäynti siinä soassa, että se sitoo saksalaisia siellä idässä. Joo, ja sitten lopuksahan sitten tuli vielä sisäisiäkin ongelmia, eli vallankumous, ja siinähän Venäjä sitten lopulta vetäytyi, tai teki rauhansopimuksen Saksan kanssa. Joo, se on. Vapautti Saksalta resursseja. Joo, se on mielenkiintoinen tapaus. Senhän saksalaisethan päästi Leninin sinne Venäjälle ja toivoi, että tämä kaveri sai jotakin aikaiseksi, ja sehän sai. Kyllä, kyllä. Joo, Mutta jos tässä
lähteä, niin kuin, että minkä takia tuosta ensimmäisestä maailmansodasta ei puhuta, niin siinä sen, kun mehän aina näemme sitä länsirintamaa. Ja kyllä. Sehän siinä niin kuin, esimerkiksi elokuvallisesti ja näin, niin minusta on tosi kiehtova se länsirintaman tilanne, kuinka sillä miehet on juoksuhauvoissa ja sitten jo kenraalit siellä, niitä kenraalit, nehän oli tosi epäsuosittuja kotimaassakin, joku brittien Haig tai mitä näitä oli, niin ne oli tosi epäsuosittuja, koska niillä miehistä tuntui, että nämä äijät, ne ei tiedä, mitä ne tekee, ne ei tiedä, miten tämä homma saadaan ratkaistua, tämä asemasota, johon se sodankäynti oli jumittunut, koska kaikilla oli konekiväriä ja tykistöjä, ja kellähän ei ollut, jos toinen saatiin perääntyhän, niin ratsun väellä ei voinut enää jahata sitä perääntyvää, koska ne vain kääntyy ja ampuu konekiväreillä. Mm-hmm. Ei ollut panssarivaunuja. Niin kuinka sillä on miehet tavallaan, kun joku on puhaltunut pilliin, kun kenraalit on käskenyt, että niillä on ollut mielikuvitus, että kun me painan lisää tykistöä ja lisää miehiä, niin sillä se ratkeaa. Sitten aivan hirveitä taisteluita, missä ei voiteta juurikaan maata, ei mitään sottaa lopettavaa menestystä voi edes tulla. Niin miten on voinut lähteä sinne? Että jos meidän sukupolvi laitettaisiin sinne, niin lähtisikö kukaan, kun joku puhaltaa pilliin? Joo, se on, en osaa sanoa, mutta joo, tosiaan itsekin olen näitä elokuvakohtauksia nähnyt, missä käytännössä miehet on valmiina juoksemaan, niin kuin käytännössä varmaan kuolemaan, että siinä on juoksuhaudoista nousta ja sitten sieltä tulee tulta vastaan ja ei siitä yleensä kukaan selvinnyt, että ja tätä sitten jatkettiin vuosia ja rintama ei edennyt muuta kuin metrejä johonkin suuntaan, niin on varmasti ollut kuluttavaa. Mutta tuossa tuli mieleen, että ensimmäiseen maailmansotaan liittyy myös joitakin aika kiinnostavia tarinoita. Sä varmaan kuullut tästä, mikä se on suomeksi, Christmas Truce. Joulurauha. Joo, joulurauha. Eli sotilaat omaehtoisesti, olihan ne nyt saksalaisia ja ranskalaisia sotilaat. Saksalaisia ja brittejä. Saksalaisia ja brittejä. Saksalaisten ja ranskalaisten välillä ei olisi voinut ajatella tuommoista. Okei, no niin, kiitos. No anyway, siis kesken joulun vieton siellä niin juoksuhaudoissaan jollain ihmeen tavalla pystyvät kommunikoimaan toisille, että he nyt on joulu, ei viittitä olla ilkeitä toisille, ja pitivät jalkapalloottelun siellä niin kuin keskellä sitä niin sanottua ei kenenkään maata. Ja siis tämä on ihan tosi tarina. Ja ensimmäisen kerran tästä joskus kuulin, niin mä ajattelin, että tämä kuulostaa todella, todella typerän lapsellisen elokuvan niin kuin juonelta. Mutta siis tosi tapahtuma, ja ehkä se kuvaa myös sitä tavallisen sotilaan tunnelmaa siellä, että miksi me ammutaan noita ihmisiä, hän nekin vaan on. Siitähän tuli, oli tämä elokuva, se oli saksalaiset, joku saksalainen sotilas, tuli sinne ei kenenkään maalle, ja sillä oli pieni kuusi, missä oli kynttilöitä. Mm. Ja sitten tuli Briteiltä, ja ne sitten siellä, sitä jatkui jonkun aikaa, sitten ne molemman puolen armeijat tavallaan puuttu siihen, ettei tämmöistä voi sallia. Mutta niitä on myös niitä tarinoita. Semmoinen on hyvä, kannattaa kuunnella Spotifysta, kuin Dan Carlin's Hardcore History. Sitä ei muuten enää ole Spotifysta jaksoa, se pitää ostaa sen sivuilta, mutta oli näitä sotilhajen muistelmia siinä, että oli Flanderissa, missä oli tosi tavallaan niin kuin löysä maa, että kun sato, niin ne juoksuhauvat täyttyi veillä ja kuralla ja näin poispäin, niin yksi britti muistelmissansa se kertoi, että se tuli tämmöinen kauhea sajekausi, isot sathet, ja hän piti viimein nousta niistä juoksuhauvista, alkoi sortua ne juoksuhauvat, niin ne nousi sieltä. Itse se katsoi sinne, ei kenenkään maan yli, sinne Saksan puolelle, että oletko heitä ampuhan, se näki, että saksalaiset, nehän näki monesti toisensa aika hyvin, niin ei ollut välttämättä pitkään matkaa edes. Niin saksalaiset oli samassa touhussa siellä. Sitten hän näki saksalaisen sotilhan, joka katsoi häntä kohti. Hänestä tuntui, että se mietti ihan samaa, mitä hän, että miksi me ollaan täällä. Joo, se on, no, niin kuin sanottu, toi varmasti kuvaa hyvin sitä
eikä välttämättä ole mitenkään vaan tälle sodalle ominaista, on ihan tavallisen sotilaan tunnelma aina välillä, että hetkinen, että ollaanko me yhdessä päätetty tappaa toisiamme. Et varmasti tuollaisia kohtaamisiahan oli paljon. Ja onhan niitä tämäkin tarina, että kuulemma nyt saattaisi korjata, mutta minkä maalainen sotilas oli, mutta oli kuulemma nähnyt siis nuoren Hitlerin hapuileva, siis niin kuin siellä eksyneenä kulkevan rintamalla, ja hän olisi voinut hänet ampua, mutta ei viittinyt katsoa, että ihminenhän toikin on. Ja no, hänestä sitten kuultiin jälkeenpäin. No, britti taisi olla. Joo. Mutta tuosta, kun sä sanoit tuossa ennen tätä joulurauha-juttua, se on niin kuin kuluttava, niin tässä on niin kuin yksi, mikä on myös tosi mielenkiintoinen taistelu ensimmäisessä maailmassa. Siellä minun pitäisi kyllä päästä käymään Verdänissä. Siellä käytiin, oliko se 15 loppuvuodesta ja 16, käytännössä 16 aikana, aivan valtava taistelu. Ja siinä oli niin synkkä se ajatus siinä taistelussa. Saksalaisten puolelta oli niin kuin huomattu, että tämä sota, tässä koitetaan kuluttaa toinen loppu. Ja ne oli laskenut, että saksalaisia kuolee vähemmän kuin ranskalaisia. Niin eihän koko ajatus oli, että he valtaa Verdänin linnoituksen ja kaupungin, joka on ranskalaisille niin kuin tärkeä historiallisista syistä, että he varmasti saa ranskalaiset yrittää ottaa sen takaisin. Ja tänne tehdään semmoinen niin kova taistelu ja kuluttava taistelu, missä kuolee mahdollisimman paljon ihmisiä, ranskalaisia, että ne tavallaan niin kuin vuotaa kuivin se Ranskan armeija, että niiltä loppuu moraali, että kukaan ei enää halua sotia, että tässä varmasti kuolee. Että onko näin tavallaan synkän modernia ajatusta ollut edes sen jälkeen? Jaa, en tiedä. Olisi välillä kiva tietää, mitä kulkee niiden päässä, jotka näitä sotia aloittelee ja sitten toisaalta suunnittelee näitä teurastuksia. Että, no, jälleen kun vertaan nykypäivään, niin kyllähän esimerkiksi on spekuloitu, me ollaan aika pitkälti spekulaation varassa, että mitä vaikka Mariupolissa nyt tapahtuu. Että niin kuin, tai ehkä miten Jugoslavia voi olla tuommoinen noin raaka. Aivan. Siis että koko idea on tappaa mahdollisimman paljon, tai oli ne hajoamissoat siellä. Että se, mutta sehän oli tämä, joka hänen suunnitelman keksi, von Falkenhayn, oli tämä, niin luin yhtä kirjaa siitä, niin se sanoi, että se oli niin keskinkertainen mies kuin olla ja osa, että kukaan muu ei olisi voinut noin mielikuvituksetonta ideaa keksiä kuin se. Joo, se näköjään keskinkertaisuudetkin voi jäädä historiaan. Mutta tosiaan tätä ensimmäistä maailmansotaahan ei käyty, se oli nimensä mukaisesti maailmansota, sitä käytiin myös Afrikassa, niissä siirtomaissa, ja sitten siinä oli mukana myös Turkki, ja mun mielestä siis niin kuin myöhempää historiaa ajatellen, niin ihan kiinnostavia tapauksia. No, siellä tapahtui muun muassa tämä Armenian kansanmurha Turkissa, mistä siitäkään ei muuten ihan turhan paljon puhuta, ottaen huomioon, että siinä kuitenkin saattoi kuolla 1,5 miljoonaa kristittyä, ja se oli niin kuin siis sanomukaisesti kansanmurha. Turkkilaisia harvemmin sitä vaaditaan tiilille. Toinen taas oli, että periaatteessa siellä myös kylvettiin nykyisen Israelin valtion, niin en ehkä voi sanoa, että se sai sieltä alkunsa, mutta siellä tänä aikana tehtiin tämmöinen Balfourin julistus, mikä myöhemmin johti sitten toisen maailmansodan tapahtumien jälkeen Israelin perustamiseen, eli niin kuin hyvin kauaskantoiset seuraukset. Joo, tuo Armenian kansanmurhan oli sitä, että turkkilaiset ei luottanut armenialaisiin, koska ne on kristittyjä. Kyllä. Niin, että he niin kuin siirtää ne, ja järjestettiin se siirto sillä lailla, että siellä muuten kuolee tosi moni, että näistä ei tarvitse enää niin kuin välittää. Kyllä. Näistä ihmisistä. Ja siinä se taisi olla ihan kuukaudessa niin 1,5 miljoonaa, vai mitä, se on ollut tosi iso määrä lyhyessä ajassa. Vai? Kyllä, tämmöiset luut mäkin on kuullut. Turkin virallisen propagandan mukaan se oli 300 000, tai onko peräti, että ei lainkaan, mutta hän ei hyväksy, että puhutaan kansanmurhasta. Joo, tuo on kyllä jäänyt tosi pahasti
jalkoihin tavallaan, kun keskustellaan näistä kansanmurhista. Niin, on se siis tavallaan, jos nyt ajatellaan, että saksalaisia syyllistetään, tai ainakin siitä niin kuin heidän ei anneta ihan oikein, siis ei anneta unohtaa holokaustia, niin en muista, että turkkilaisenkaan pitäisi antaa unohtaa tuota armenialaisten kansanmurhaa. Ei, tuo oli, mutta tuo, että se niin kuin maailmansota on, niin siinä kyllä oli niin kuin osallistujat oli ympäri maailmaa. Tosin niihin Euroopan taisteluihin verrattuna tosi vähän käytti sotatoimia kuitenkin muualla. Jonkun verran Saksan siirtomaissa oli sissisottaa ja Japani otti sitten haltuunsa Saksan omistukset Kiinassa, jossa muuten oli myös toisen maailmansodan siemeniä. Mm, kyllä. Joo. Mutta tässä niin kuin ensimmäinen maailmansota, jos verrataan siihen toiseen, niin nyt tämä se ei tee sitä merkittävämpää. Tämä tavallaan tekee, että se on mielenkiintoisempi siinä mielessä, että toisen maailmansodan rytmihän on aivan erilainen. Vuoden 41 talvella, näin kun jälkikäteen katsoo, niin sen tiesi, että mikä puoli siinä voittaa. Loput 4 vuottahan oli ihan ylimääräisiä siinä. Se olisi pitänyt Saksan antautua jo silloin ja välttää tuhoa ja näin poispäin. Mutta ensimmäinen maailmansota, sehän oli alusta loppuun, vuodesta 14 vuoteen 18, niin ihan kumpi tahansa puoli olisi voinut voittaa. Ja oli tosi, niin kuin monessa kohtaa, niin kuin länsivallat oli ratkeamassa ja Saksa oli ratkeamassa. Ja Saksa jopa tarjosi rauhansopimusta vuonna 16. Ja tehdään rauha, johon kukaan ei ole tyytyväinen, mutta jonka kanssa voi hän olla, että siihen ei niin kuin tartuttu. Eikö se ollut tähän rauhansopimukseen liittynyt joku tämmöinen, että se parlamentti tai vastaava sen laati, mutta keisari ei suostunut sitä niin kuin viemään eteenpäin? Minusta se oli, että Saksa tarjosi sitä, mutta se vaiettiin kuolihaksi. Sehän oli tämmöinen, että Saksa sitten sai sanoa, että näille ei kelvannut rauhansopimus, nyt me aloitamme rajoittamattoman sukellusvenesodan. Aivan. Joo, no siis tämähän oli siinäkin mielessä niin uudenlainen sota, että käytettiin aivan uudenlaisia aseita, niin kuin maalla, merellä ja ilmassa oli lentokoneita, sukellusveneitä ja sitten nämä taistelukaasut, mitkä nyt sitten on kielletty. Mutta, ja panssarivaunut. Niin panssarivaunut, totta kyllä. Ensimmäiset panssarivaunut nähtiin siellä. Ymmärtääkseni niistä ei aluksi ollut suurta hyötyä, mutta sitten ne vähän kehittyi ja niitä alettiin käyttää. Joo, olihan ne pelottavia ja jotkut kriitikothan sanoivat, että jos ne olisi aikanaan odottanut tarpeeksi kauan, että heillä on tarpeeksi paljon panssarivaunuja ja käyttänyt sitten sitä asetta, niin se olisi voinut ratkaista jotakin. Mutta tuossa on niin kuin, no tämä menee vähän niin kuin jossitteluksi, mikä on niin kuin historian lukemisessa hauskaa ja miettiä, että kuka mokas missäkin, niin just tämä Falkenhayn, joka keskittyi tapattahan porukkaa siellä länsirintamalla. Tuli tämä kommentti. Joo, jatko vaan. Taisi 15 olla ensimmäinen prototyyppi siitä Mark I:stä, mutta taistelukäyttö, niitä tuli enempi vasta 17. Mutta missäs me oli? Niin tosihan, niin tuntuu jälkikäteen hullulta se, että kaikki keskittyi niin kuin siihen länsirintamaan. Niin kuin niillä kenraaleilla ei ollut mitään mielikuvitusta. Täällä taistellaan eniten, niin täällä se pitää voittaa. Tämä on Ranskassa, tämä se on tärkein maa. Niin Saksassahan sitten kyllä muutettiin sitä sodanjohtoa. Tuli tämä itärintamalta, tuli Ludendorff ja Hindenburg, jotka oli itärintamalla saanut sen valtavan torjuntavoiton. Silloin tämä Ludendorff oli jo aikaisemmin sanonut, että meidän pitää keskittyä tuonne Venäjälle. Että Venäjä tippuu ensimmäisenä, me pääsemme toisen kahden rintaman soasta pois ja saadaan Ukrainan, niin kuin nyttenkin meillä on Ukrainan viljasta kauhea pulaa ja Saksa oli merisaarossa, joka sitten ehkä ratkaisi sen soan se taloussaarto, niin sehän tuntuu ihan
hullulta, että ne niin kuin keskittyi siihen länteen, missä ei päästy eteenpäin, ja sitten siellä idässä vaan oltiin puoliteholla. Tuossa tulee siis mieleen, vaan sanotaan, että minähän en ole, mulla ei ole mitään minkälaista sotilaallista koulutusta, paitsi mä oon reservin laivakokki, ja sitten historian tietämyskin tältä alalta on vähäistä, mutta niin kuin mä itse vaan ajattelin, jos mun pitäisi nyt rakentaa, miten mä Saksan näkökulmasta sen soinaan tekisin, niin mä kyllä myös itse keskittyisin juuri sinne länteen, kun mä ajattelisin, että no, Ranskan voi voittaa ja pyyhkiä pois kartalta, mutta sitten taas en tiedä, onko tämä ajattelko mä liikaa nykynäkökulmasta, että Venäjän pyyhkiminen kokonaan pois kartalta tuntuu täydeltä mahdottomuudelta, niin voisiko siinä olla takana ollut joku tämän tyyppinen ajatus? Niin, mutta oliko siinä sellaisessa kukhan pyyhkimässä ketään pois kartalta vai oliko ne vain tavallaan esittelemässä hauista alun perin? Niin, ehkä mä ajattelen siitä näkökulmasta, että mä oon pelannut strategiapelejä ja ajatellut, että sota päättyisi, että joku pyytään kokonaan pois kartalta. Niin, koska Saksahan lopulta sai Venäjän pois sitä soasta vuonna 17 ja ne pääsi siirtämään joukkonsa 18 vuonna länteen ja silloinhan Saksa sai murrettua sen länsirintaman pattitilat ja saksalaisethan sen lopulta mursi eikä liittoutuneet tai ympärysvallat. Mutta silloin oli jo se liittoutuneen merisaarto oli syönyt Saksaa niin paljon, että sillä ei ollut enää voimavaroja niin kuin jatkaa semmoista isoa hyökkäystä, plus sitten amerikkalaiset pääsi kerkes tulla mukaan siihen, jolloin liittoutuneet sai lisää miehiä ja tavaraa. Ne oli kylläkin miehiä, jotka ei ollut tottuneet semmoisen soankäyttöön, ja amerikkalaisten tappiot oli ihan hirveitä, mutta ei Saksa enää sitä niin kuin kyennyt kestähän. Eikö Saksallakin ollut oma merisaartonsa brittejä vastaan, eli nimenomaan sukellusveneillä toteutettu. Ne vaan ainakin ymmärsivät, että pyrittiin ikään kuin saartamaan tämä saarivaltio niin, että sinne ei saada mitään elintarvikkeita tai vastaavaa, jotta ne sitten kuihtuisi sinne. Oli. Tosin eihän se Saksan merisaarto, sehän oli sitä, että sen aikaisella tiedustelu- ja viestintäyhteyksillä niin sukellusveneet yritti upottaa mahdollisimman paljon Englantiin meneviä saattuheita. Plus sitten siinä oli just tämä, että upotettiin sitten laivoja, mitkä kuului jollekin muille. Tästä muuten jännä tämä, tiedät varmaan Lusitania. Joo, tiedän. Joo, tämä amerikkalainen laiva, minkä Saksa upotti, josta sitten tuli yksi semmoinen tavallaan kiihyke sille, että amerikkalaiset liittyi siihen. Kyllä. Niin, nyt toivottavasti me ei levitä disinformaatiota, mutta minun mielestä siitä on niin kuin näytöt, niin kuin näin tosi jälkikäteen, että siinä laivassa oli aseita. Ja Saksa oli tiedustellut, että siellä oli aseita ja ne upotti sen. Joo, näin. Sitä amerikkalaiset protestoi. Näin on mäkin kuullut ja ymmärtääkseni se on nykyään aika yleisesti hyväksyttyä tietoa, että siellä vietiin aseita. Ja sitten siitä on tietysti villeen spekulaatiota, että oliko se jopa Yhdysvaltojen toimesta, halusko ne jopa, että se upotetaan, jotta ne saisi syyn liittyä sotaan. Wilsonhan oli ilmeisesti hyvinkin halukas liittymään sotaan, mutta kansa ei niinkään. Amerikkalaisilla on jännä, kun molemmassa maailmansodassa on ollut presidentinvaalit vasta, ja presidentti on voittanut sillä, että se on luvannut, että maata ei viiä eurooppalaisten sotaa, ja kumpikin on vien. Se niin kuvaa ehkä, tai niin jotenkin tuntuu, että tällainen, tämäkin on toistuva ilmiö, että luvataan jotain politiikkojen toimesta ja sitten tehdään juuri päinvastoin. Täältä tulee kommentti, että kuulostaa kyllä just siltä, mitä USA tekisi. No, USA:ta on tosiaan samalla lailla Pearl Harboria on väitetty false flag -operaatioksi aivan kuten syyskuun 11. päivääkin, mutta ei nyt mennä just nyt niihin. Mulla muuten liittyy tuohon Lusitaniaan sellainen kiinnostava tarina, tai oikeastaan se liittyy vaan hyvin välillisesti siihen, mutta mä oon tehnyt joskus sukututkimusta ja mä selvitin, että mun isoäidin isä matkusti aikanaan 1900-luvun alussa Amerikkaan. Niin kuin moni siihen aikaan niin matkusti. Mä en muista, mistä mä tämän tiedon sain, mutta siis sain ihan tietää, millä laivalla hän sinne meni. Se oli tämmöinen kuin joku Beren
Verengaria tai joku tämmöinen, ja se oli siinä mielessä liittyy Lusitaniaan, että se oli Saksa, siis anteeksi, jenkit oli takavarikoinut sen saksalaisilta korvaukseksi tästä Lusitaniasta, eli se oli saksalaisten laiva, joka oli amerikkalaisten satamassa, ja ne totesi, että tämä on nyt niinku sotakorvausta tästä teidän rötöksestänne. Hei, tosi mielenkiintoinen tämmöinen faktoidi, niin pitää sanoa, kun tuli tästä Amerikasta puhe, mitä sodankäynnistä tavallaan siellä, niin luin tämmöistä Franz von Papen, joka muuten oli Saksan valtakunnan kansleri ennen, niin kuin toiseksi ennen Hitleriä ja Hitlerin varakansleri, silloin Hitlerin ensimmäisessä hallituksessa, niin se oli Saksan attasea tai lähettiläs USA:ssa sen sodan aikana, ensimmäisen maailmansodan aikana. Ja niillä oli tosi jännä niin kuin idea, millä ne yritti, ja ihan menestyksellisesti niin häiritti liittotunheen niin kuin huoltoa Amerikassa, koska amerikkalaisethan myi ympärysvallille tosi paljon tavaraa, sodankäyntimateriaalia. Ja yksi teoria on kanssa, että totta kai amerikkalaiset liittyy ympärysvaltojen puolelle, koska jos ympärysvaltio olisi hävinnyt sodan, niin millä olisi maksanut amerikkalaisille lainat takaisin. Joka tapauksessa niin saksalaiset perusti peitefirman Amerikkaan, ja tämä peitefirma, sille annettiin niin kuin pesämuna, rahoitus. Tämä peitefirma sitten osti lannoitteita ja kaikkia, mistä valmistetaan räjähysaineja ja räjähysaineja, kaikkia, mikä on niin kuin sotataloudellisesti merkittävää, ja myi sitä sitten eteenpäin. Ja se alkoi niin kuin rahoittamaan itse itseänsä se yhtiö, se niin kuin otti pois kierrosta sitä tavaraa, mikä olisi mennyt sitten niin kuin liittoutuneille ympärysvalloille myytäviin granaatteihin ja kaikkeen tämmöiseen. Se oli tosi mielenkiintoinen idea ja ilmeisesti toimiva, mutta sen niin kuin tiedustelu sai sitten lopulta selville, ja se Papen sitten karkotettiin USA:sta. Okei, ei sen pahempaa, pelkkä karkotus. Joo, tuo on kiinnostavaa, ja jälleen pieni analogia tähän nykymaailmaan, niin siis nythän on kovasti puhetta siitä, että Venäjällä olisi erilaisia pimeän rahan firmoja ja muunlaisia verkostoja täällä länsimaissa, eikä varmasti siis ihan varmasti pitää paikkansakin ainakin jossain määrin. Ja tuohon oli hybridisota. No, kyllä, hybridisota ennen kuin se oli cool, hyvin kaukana menneisyydessä. Tuosta pakko vielä sanoa, niin sitten kun Saksa lähetti Leninin takaisin, meillä alkaa aika loppua, niin pitää kiirehtiä sinne sodan loppuun, niin nehän voitti tavallaan sillä Venäjän, että siinä tuli vallankumous, mutta siellähän tuli se Kerenskin kumous ensin. Tuli tämä Kerenskin hallitus, ja sitten ympärysvallathan painosti Kerenskiä, että sen täytyy jatkaa siinä soassa. Niin sillähän tämä Lenin ja bolshevikit sai sitten lisää höyryä, koska ne halusi päästä soasta pois, ja sehän levisi sitten rintamamiesten keskuudessa se bolshevismi, että ne lupaa, että meidän hallitus tekisi rauhansopimuksen Saksan kanssa, ja niillä enää kiinnostanut, onko meillä Puola ja Baltian maa tai mitä, kunhan pääsisi kotia täältä. Ja kun oli rauhanneuvottelut, niin bolshevikkihallitus sen nimenomaan vaati, että sotilhajien välistä kanssakäymistä, venäläisten ja saksalaisten välistä kanssakäymistä ei saa estää. Että ne heidän ajatukset leviäisi sinne Saksan kanssa, koska ne halusivat maailman vallankumouksen. Ja sehän levisikin Saksan se vallankumous. Siinä tavallaan saksalaiset yritti, jos sulla olisi niin kuin naapuri, joka sulla ärsyttää, siinä asut varmaan kerrostalossa, niin ethän siinä yritä tuhopolttaa sitä sen asuntoa, koska se leviää sinunkin puolelle. Etkä kyllä toki muutenkaan, mutta niin kuin tämmöinen. Ei muuten toki, mutta joo. Joo. Joo, miten mä mietin, miten niin kuin suunnitelmallista se sitten oli, että ne sanoit, että saksalaiset laski Leninin, eli niin kuin, oliko se nyt ihan oikeasti alusta loppuun suunniteltu, että hän tekee siellä vallankumouksia, sillä tavalla päästään Venäjän keisarikunnasta eroon, vai oliko se vain kohtalon oikkuja? No siis kyllähän se oli varmaan siinä vaiheessa semmoista Saksa niin kuin
kokeili kaikkia. Kyllähän ne rahoitti bolsevikkeja ja päästi Leninin sinne, että no tuo onnistuu, jos onnistuu, mutta onpahan tehty. Tuo se bolsevikkihallitushan, kun se pääsi valtaan ja valtasi tämän Pietarissa tämän talvipalatsin, niin nehän julkaisi nämä Venäjän ja ympärysvaltojen käymät neuvottelut soan aikana, että mitä oli luvattu kellekin. Että Italia saa sitä ja sitä, Italiasta ei ole puhuttu, se muuten vaihto puolta siinä kesken. Tai se oli ensin Saksan liittolainen, ei liittynyt sotaan, sitten se menikin ympärysvaltojen puolelle, kun ne tarjosi enemmän. Mutta että mitä maita ja etuja oli luvattu kellekin, ja tämä bolsevikkihallitus julkaisi ne kaikki. Ja brittiläinen lehti julkaisi sitten nämä tiedot isossa artikkelissa. Ja sehän oli tosi niin kuin nolo ympärysvalloille, koska siellä kaikkihan ajatteli, että, joo, että me ollaan jouduttu hyökkäyksen kohteeksi ja me niin kuin, tuuhan rauha vain tänne. Että tämä on niin kuin, jaloa, mutta siellä olikin, totta kai oli poliitikot neuvotellut, että te saatte tuon alueen ja me saamme tuon alueen ja te saatte siirtomaita tuolta ja näin poispäin. Joo, sillä niillä bolsevikeillä ei sinänsä ollut enää mitään motivaatiota saada vaikka sitä tsaaria ja hänen liittolaisiaan näyttämään hyvältä. Että se oli sinänsä... Niin, ja nehän yritti sen ideologiansa mukaisesti saada niin kuin sotilha kyllästyhän siihen sotreen ja kaappaahan vallaan. Kyllä, kyllä. Joo, no mutta sanoit, että Italia ei käsitelty. Ehkä me voidaan tähän, tästä nyt ei aineisto loppu kesken, että voidaan palata tähänkin sotaan vielä uudestaan. Ja toki voidaan välillä puhua muustakin kuin sodasta. Mutta tosiaan näin lyhyessä ajassa ei voi kaikkea käydä läpi. Nyt me varmaan aletaan lopettelemaan, eikö niin? Kyllä. Joo, niin mä ajattelin, että lopuksi voidaan kuunnella tämmöinen kiinnostava historiallinen ääninauhoite, mikä on siis ensimmäisen maailmansodan lopusta. Tässä tämä saa toimia meidän outrona tänään, eli laitetaan se ääninauha soimaan ja kannattaa kuunnella se loppuun asti. Se on aika kiinnostavaa kuultavaa, kun ensin tykit pauhaa kuin viimeistä päivää ja sitten ne taukoa ja lopulta alkaa kuulua linnun lauluakin. Eli toivotaan, että aikanaan tässä meidänkin ajassamme voidaan kuulla, kun tykit lopettaa soimasta ja voidaan sitten vaan kuunnella niistä puhumista enää Herraspodin kautta. Eli hyvää loppuviikkoa ja oikein siunattua pääsiäistä kaikille.